apua ylipainoon. Ruoka maistuu molemmille meille. Vatsanseutu karkaa ihan omille teille. Kuitu on taasen ihan A ja O. Välistä jätän ne L ja K. Liikuntaa, jos jaksat lisää, auttaa se myöskin isää. Laihtua voi silti ilman. 80% tulee syömisestä tai syömättä jättämisestä. 20% liikkeestä. Vitamiinit silloin muista, et elämää raiteiltaan suista. B12-vitamiinikin kipuun vaikuttaa, maksassa on ja kipua tainnuttaa. Vaan imeydy ei ja vaatii kuurii. Jättää väliin voit vähän luurii. C ja D vitskutkaan eivät pahaa tee. Harrasta jotain, joka sisältöä antaa ja pahimmat paikat ylitse kantaa.